Eli mä oon, tässä on tämä vähän pikkuinen tämmöinen niin kuin, tota, vähän niin kuin sirpaleinen tämä mun esitykseni. Ja ensimmäinen teema on mielenterveyspuhe. Ja sitten muutama näkökulma laamaan, kun tässä mun otsikossa oli yhteiskunta. Mä ajattelin kertoa niin kuin parista tutkimuksesta, joita mä viime aikoina lukenut, jotka on mielenkiintoisia tässä yhteydessä ja kytkee lapset tähän yhteiskuntaan. Niin sitten ihan tämä ylisukupolvisuus oli mieliohjelmassa yksi kärkihanke ja kertoisin, mitä sille kuuluu nyt tällä hetkellä. Ja tämä mielenterveyspuhe on sellainen asia, jota mä oon miettinyt hirveän pitkään. Ja jos mä katsoin tätä mieliohjelmaa ja sen suunnitelmaa, niin mikä niin kuin lasten osuus siinä on, niin lasten ja nuorten osuus tulee tavallaan, niin kuin, se on siellä ehdotus 10 on lasten ja nuorten palvelut, sitten on tämä ylisukupolvisuus. Mutta muuten sitä ei tavallaan siinä tekstissä niin paljon ole. Vaikka sitten tietysti lasten ja nuorten palvelujen kehittäminen nähtävästi siirtyy kastehankkeen puolelle. Mutta tämä mielenterveyspuhe on semmoinen asia, jota mä oon todella miettinyt pitkään. Ja mun väittämä tässä on, että meidän niin kuin semmoinen yleinen mielenterveyspuhe ei pidä sisällään lapsia ja nuoria. Ja katsotaan sitten minkälaisia perusteita mulla siinä on. Tämä on suoraan mieliohjelmasta kopioitu. Ja mieliohjelmassa sanotaan, että se kattaa koko elämänkaaren ja kaikki ikäluokat. Mutta jos katsotte tätä, mihin sillä pyritään, niin tämä on kirjoitettu hyvin paljon aikuisten näkökulmasta. Et sitä voidaan tietysti niin kuin ajatella siihen lapset mukaan, mutta ja sitten jos mennään esimerkiksi asiakkaan aseman vahvistaminen, niin nämä alakohdat on aika selkeästi, niin kuin on ajateltu aikuisia. Ja tietysti asiakkaan aseman vahvistaminen voisi olla myös niin kuin lapsiteemalla, mutta se puuttuu tästä tekstistä. Ja tämä on paljon yleisempi ongelma, tai miten onko se ongelma, mutta mulle se on ongelma. Tai mä näen sen ongelmana. Se on paljon yleisempi kuin mitä on niin kuin mielihankkeessa. Että tässä tulee nyt vain niin kuin esimerkkinä tämä mielihankkeen yleinen teksti. Vaan se on koko tässä niin kuin meidän lähestymistavoissa. Ja tässä on nyt THL:n sivuilta tekstiä, suoraan lainaus, hyvään mielenterveyteen kuuluu. Ja sitten on nämä erilaiset asiat, jotka siihen kuuluu. Ja näitäkin on hyvin vaikea niin kuin suorastaan ajatella, että tämä koskee lapsia ja eri-ikäisiä lapsia. Tietysti mitä lähemmäs aikuisuutta mennään, niin sitä enemmän nämä pitää paikkaansa. Sitten tämä seuraava on sitten tämä mielenterveyttä edistäviä tekijöitä. Niin tässä on sama ongelma. Eli tavallaan miten lasten, nuorten mielenterveyttä voidaan edistää, edistäviä tekijöitä vahvistaa, niin se puuttuu tästä. Sitten tämä seuraava esimerkki on edelleen THL:n sivuilta. Ja kohdasta mielenterveyshäiriöt ja ahdistushäiriöt. Ja tässä näkyy nyt sellainen ongelma, joka on ihan siis kansainvälinen, tai siis tämä koko asia on kansainvälinen, eikä pelkästään rajoitu tavallaan niin kuin meidän tapaan puhua mielenterveydestä. Tässä on ahdistushäiriöt alkavat usein nuoruusiässä. No, jos otettaisiin lapset tähän mukaan, niin ahdistushäiriöiden ensimmäinen piikki on 3-4-5 vuoden iässä. Niin suinkaan ala nuoruusiässä tai varhaisaikuisuudessa, vaan ihan varhaislapsuudessa. Ja kyse varhaislapsuudessa ei ole pelkästään siitä, että on vähän itkunen lapsi, joka tarttuu vanhempansa lahkeeseen, vaan oikeista häiriöistä. Ja sitten minua kiinnosti sitten se, että kun on noissa isoissa ulkomaisissa tutkimuksissa raportoidaan lifetime prevalence tai elämänaikuista sairastavuutta psykiatrisissa häiriöissä. Niin katsokaapa ne alkuperäiset tutkimukset. Niissä niin se tutkimus alkaa yleensä aikuisuudesta, täysikäisyydestä
tai sitten nuoruusikäiset alkaa olla vähän mukana. Mutta ei koskaan mä en ole tavannut sellaista tutkimusta, jos olisi katsottu lasten, niin kuin lapsia siinä samassa aineistossa. Jolloin ne raportoidut luvut ei kata lapsuutta ja lasten häiriöitä ollenkaan. No sit, ja ilman, että sitä sanotaan, vaan puhutaan just depression prevalenssista ja ahdistushäiriöiden prevalenssista. No sitten meillähän on nyt niin kuin hyviä tämmöisiä kohorttitutkimuksia, joissa on seurattu sitten taas ihan raskauden ajasta eteenpäin. Esimerkiksi toi Smoky Mountains Study USA:sta, laaja hyvin toteutettu tutkimus, on seurannut raskausajasta lapsia säännöllisin ajantasaisin seurannoin niin kuin aikuisuuteen. Ne on raportoinut sitten kumulatiivista prevalenssia lasten tai lapsuusien häiriöistä. Ja se tulos oli, että 60% lapsista on diagnosoitava, niin kuin selkeästi diagnosoitava psykiatrinen häiriö ollut 21 ikävuoteen mennessä. Ja siihen tulee 20% lisää, jos otetaan mukaan myös määrittämättömät diagnostiset häiriöt, eli niin sanotut NUD-häiriöt, jotka on siellä luokituksissa. Eli tämä ongelma, että tämä mielenterveyspuhe ei pidä sisällään lapsia, on laaja. Hypätään tämän yli. Eli lapset eivät sisälly yleiseen mielenterveyspuheeseen, on tämä, mikä sitten tarkoittaa sitä, että lapset nähdään erillisinä, tai se on se mun tulkintani, lapset nähdään erillisinä ja poikkeuksena yleisestä. Ja sitten kun mä mietin tätä, niin mulle tuli mieleen sitten tämä niin kuin naisten asema aikaisemmin, jota sitten naisliike mursi. Ja siitä on jo jonkun aikaa, kun toi, muistaakseni se Peter Usanoff, joka kirjoittaa Hesarin kolumnia, kirjoitti semmoisen kolumnin äänioikeudesta, naisten äänioikeudesta. Ja mehän ollaan ylpeitä Suomessa, että me ollaan saatu ensimmäisenä maailmassa, ollaan ajateltu, että me saatiin ensimmäisenä maailmassa naisten yleinen yhtäläinen äänioikeus. Ja hän sanoi, että se ei itse asiassa pidä paikkaansa, vaan on ollut esimerkiksi USA:ssa 1-2 osavaltiota, jossa niin kuin säädettiin tämmöinen all men are equal -periaatteella niin kuin kaikkien äänioikeus. Sitten siitä tuli äänestyspäivä ja sitten sinne tilaisuuteen marssikin naisia. Ja hätäännyttiin hirveästi, koska eihän tarkoitus ollut antaa naisille äänioikeutta. Sitten huomattiin, että se tarkoittikin naisia myös tämä tämmöinen yleinen yhtäläinen äänioikeus, ja se ei ollut tarkoitus. Ja toinen mun henkilökohtainen kokemukseni sitten on kun mä oon vuosia sitten, ja tämä on muuttunut, niin kuin naisten kohdalla tämä on muuttunut, mutta mä olin yksilöterapiakoulutuksessa ja sain sitten psykodynaamisen aikuisyksilöterapeutin pätevyyden, ja se oli vuosia kestävä koulutus, ja meillä sitten psykoanalyyttiseen teoriaan perehdyttiin syvällisesti ja saatiin sitten työnohjausta meidän terapioihin. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun oltiin jo muutama vuosi sitä koulutusta käyty, niin tuli seminaariohjelma, 2 päivän seminaariohjelma, jossa oli ensimmäisen päivän aamulla ohjelmana naisen kehitys. Ja me oltiin siihen mennessä tuntikausia ja päiväkausia jo puhuttu ihmisen kehityksestä. Ja sitten tuli naisen kehitys. Ja silloin tietysti joutui ajattelemaan, että mitään kenenkään kehitystä me ollaan tähän mennessä niin kuin käyty läpi. No tämähän on sitten muuttunut, että se on ollut yksi niin kuin tämän naisliikkeen iso asia, saada nainen tavallaan hyväksytyksi tämän ihmiskuntaan jollain lailla. No sitten ja sitten mä ajattelin, että lapset on jollakin lailla käymässä tätä samaa prosessia. Tietysti eri lailla, mutta kuitenkin. No sitten heijastuuko se myös päätöksentekoon? Ja mä ajattelin, että sillä on vaikutusta. Et sanotaan nyt, että on sellainen tilanne, mä oon ollut sellaisessa tilanteessa, jossa esitellään iso uusi hanke, jossa sanotaan, että tutkitaan kyseisen alueen kaikki mielenterveyspalvelut. Tavallaan niin kuin ensimmäistä kertaa.
Ja mä istun kuuntelemassa sitä. Ja ihmiset on tyytyväisiä, että hienoa. No sitten mä ilahduin ja sanoin, että no kiva, että miten te olette niinku ajatellut niitä lastenpalveluja, että kun lastenpalvelut on niin moninaiset, että mitä siihen vastaus on. No eihän me tietenkään lastenpalveluja tutkita. Ja jos tämä henkilö olisi sanonut tai tässä hankkeessa olisi sanottu, että me tutkimme kaikki aikuisten mielenterveyspalvelut, niin se olisi tullut näkyväksi, missä sen hankkeen rajat on. Jolloin jokainen, joka on kiinnostunut lastenpalveluista, olisi tiennyt, että tässä ei tutkita lastenpalveluja. Ja olisi ehkä jo niin kuin syntynyt kysymys siitä, että okei, koska me tutkitaan lastenpalvelut, missä se on. Mutta kun se tavallaan piiloutuu tämän yleisen puheen alle, niin se ei kiinnitä huomiota. Eli tämä on sellainen asia, jonka mä toivoisin, että muuttuisi. Eli että kun puhutaan pelkästään aikuisten mielenterveyshäiriöistä, aikuisten mielenterveyshäiriön hoidosta, prevalenssista tai sitten palvelujen kehittämisestä, niin sanottaisiin, että se on aikuisten mielenterveyspalvelujen kehittämistä. Ja sitten se, että miten sitten lasten ja nuorten kanssa pitäisi toimia. Et meillähän on nyt itse asiassa valtavasti puhetta lasten ja nuorten mielenterveydestä ja mielenterveyden palveluista, mutta se on tavallaan erillisenä. Ja mä ajattelisin, että lapset ja nuoret on myös integroitava tähän mielenterveyspuheeseen. Sillä lailla, että kerrotaan mistä puhutaan, jolloin tulee vaatimus myös siitä, että puhe ulotetaan myös lapsiin ja nuoriin. Mutta mä ajattelen, että onko tässä kysymys myös siitä, että ei pelkästään niin kuin tämmöistä kulttuurisesta tottumuksesta, vaan siitä, että lapsia ja nuoret on alkanut olla enemmän mukana tässä mielenterveyspuheessa, mutta että lapsia ei vielä hyväksytä niin kuin oleelliseksi, aktiiviseksi osaksi väestöä, joka on yhtä tärkeä kuin sitten aikuiset. No, tämä oli tämä mun ensimmäinen mielenterveyspuhepuoli. Ja sitten mä oon pähkäillyt tai lukenut tätä LAMA-tutkimusta nyt viime aikoina, ja siellä on muutama uudehko tutkimus, jota mä ajattelin, että mulla on nyt mahdollisuus kertoa niistä, ja ne on musta aika mielenkiintoisia. Ja tämä ensimmäinen on tämä norjalainen tutkimus, joka on osittain rekisteritutkimus, mutta jossa sitten myös haastateltiin näitä perheitä. Ja siinä katsottiin perheen taloustilanteen ja sen niin kuin heilahtelujen vaikutukset lapsiin, alle kolmevuotiaisiin, kolme ja alle kolmevuotiaisiin. Ja sitten päiväkodin tai päivähoidon merkitystä. Ja todettiin, että päiväkoti suojasi lasta emotionaalisista ongelmilta. Ja tämä kuva on aika raflaava. Tässä on siis Y-akselilla on internalisoivat oireet. Ja täällä on perheen tulotaso. Tässä on köyhyysraja. Nämä on alle köyhyysrajan ja sitten täällä on kaikista varakkaimmat. Ja nyt jos katsotte näiden käyrien suuntaa, niin nehän nousee. Eli silloin kun perheen talous heikkenee, niin lasten oireet nousee. Ja tämä ylinkäyrä on lapset, jotka on ainoastaan kotihoidossa, siis vanhempansa tai vanhempiensa hoidossa. Tämä seuraava käyrä on lapset, jotka on kotihoidossa, mutta palkatun työntekijän tai perhehoidossa palkatun työntekijän kanssa. Ja niin kuin näette, niin nämä käyttäytyy hyvin samalla lailla, siinä on vähän eroa. Mutta sitten tämä viiva, joka ei olekaan tuommoinen, on lapset, jotka on tietysti kotona hoidossa, mutta päivä kodissa. Ja niin kuin näette, niin tässä ei ole samanlaista nousua, vaan se on aika tasainen. Ja tässä tulee ensimmäinen tilastollinen ero tähän. Ja sitten se nousu alkaa olla niin kuin jyrkempi, kun mennään tänne köyhyysalueelle. Mutta ihan tästä käyrästöstä jo voi nähdä, että päiväkoti puskuroi nämä perheen niin kuin perheen talouden negatiiviset vaihtelut. Täällä ylimmissä sosiaaliluokissa
ei esimerkiksi näy tämän kotihoidon ja päiväkotihoidon välillä juurikaan eroa, mikä on tuttu päivähoitotutkimuksista tai niin kuin lapsen päivän hoitotutkimuksista ylipäätänsä. No sitten tämä käyrä, joka on sitten nämä Family Unqualified Care, niin näkyy, että siellä lapset voi paremmin täällä ylimmissä sosiaaliluokissa. Ja sitä pohditaan sitten tuossa artikkelissa, että mitä kaikkea tämä pitääkään sisällään. Mä en mene siihen, koska minusta se niin kuin tässä yhteydessä tärkein asia, kun ajattelen nyt tätä suomalaista, tätä meidän poliittista tilannetta ja näitä päätöksiä siitä, että miten niin kuin työttömien lapset eivät voi nauttia tästä päivähoito-oikeudesta samalla lailla kuin muut, niin se on musta yksi suurimmista virheistä, mitä nyt tehdään. Tämä on sillä lailla mielenkiintoinen, että tämä oli Norjasta eikä USAsta, kun ne päivähoitotutkimus usein tulee USAsta, joka on ihan erilainen niin kuin se järjestelmä. No sitten seuraava. Okei, mä hyppään tänne yli, kun mä puhun niin paljon. No, tämä on niin ehkä... Siis miten vanhemman niin kuin nämä työttömyys- ja taloudelliset ongelmat vaikuttaa on tavallaan niin kuin perheprosessin kautta, jos tulee nämä erilaiset vaikeudet ja vanhemmuuden muutokset. Mutta sitten toinen on tämä, mitä sanotaan investment model, eli miten vanhemmat pystyvät niin kuin paneutumaan ja panostamaan lapsiinsa silloin, kun on taloudellisia vaikeuksia. Ja se tarkoittaa sitten kaiken näköistä niin kuin harrastustoimintaa ja erilaista niin kuin, kirjojen ostamista sun miten muuta tahansa sitten onkaan. Ja mä luulen, että tämä on yksi sellainen, joka myös selittää sitä päivähoidon niin kuin puskuroivaa merkitystä. Et siellä lapsi saa niitä kehityksen tarvitsemia tai vaatimia virikkeitä tai haasteita, joita lapset tarvitsee. Mutta sitten tämä toinen, pari muuta tutkimusta on sitten hyvin toisenlaiset. Eli on tutkittu, niin kuin tässä Ananatin tutkimuksessa oli katsottu osavaltion työttömyystason merkitystä lasten koulumenestykseen. Ja niitä vaihteluita on tutkittu tällä välillä. Ja siinä todettiin, että työttömyysprosentti heijastui aika nopeasti, jo 1% nousu näky näissä matematiikan tuloksissa näillä murrosikäisillä, mikä ei selittynyt sitten ihan suoralla vaikutuksella niin kuin näiden perheiden kautta, joissa vanhempi jäi työttömäksi. No toinen on sitten vähän samantyyppinen tutkimus, jossa USA:ssa tehdään tämmöinen Consumer Sentiment Index, jossa tutkitaan niin kuin tämmöistä ihmisten luottamusta taloudelliseen tilanteeseen ja epävarmuutta. Ja sitä on tutkittu myös vuosikausia ja se on kerran kuussa tehdään tämmöinen. Ja sitten yhdessä isossa seurantatutkimuksessa otettiin nämä 9-vuotiaat lapset ja katsottiin heidän pärjäävyyttään sitten suhteessa tähän kansalliseen. Tästä tehdään kansallinen mittari. Tähän kansalliseen niin kuin epäluottamukseen ja epävarmuuden ilmapiiriin. Tutkittiin myös paikallinen työttömyys näiden lasten kotipaikalla. Ja tämä epäluottamuksen ja epävarmuuden ilmapiiri heijastui lapsiin, erityisesti poikiin, ja erityisesti yksinhuoltajien pojilla oli sitten ongelmia, sekä eksternalisoivia että internalisoivia, mutta sitten myös kahden huoltajan perheessä. Ja sitten myös, että tämä myös lisäsi kovakourasta vanhemmuutta, mutta erityisesti hyvin toimeen tulevissa perheissä. Ja tämäkin on aika kovatasoinen tutkimus. Mutta mä en ollut nähnyt aikaisemmin näitä niin kuin tällaisia tavallaan koko yhteiskunnan ilmapiirin vaikutusta lapsiin semmoisia tutkimuksia. Mutta se yhteenveto on, että tämä yhteiskunnan ilmapiiri, tila ja ilmapiiri heijastuu koko lapsiväestön pärjäävyyteen. Ja sitten mietin, että onko meillä Suomessa mitään
tavallaan viitteitä siitä, että näin olisi myös Suomessa. Ja meillähän ei sellaista tutkimusta mun tietääkseni ole. Mutta Katariina Salmelaaron tutkimuksessa todettiin just vastikään tämä yllättävä tulos, että nuorten koulumotivaatio on laskenut ja kyynisyys suhteessa kouluun on lisääntynyt. Ja sitten nämä PISA-tutkimukset on mennyt alas nimenomaan matematiikassa, luonnontieteessä. Tässä usalaisessa tutkimuksessa ei niin kuin nämä kielelliset taidot ei ollut niin kuin, tulokset huonontunut, vaan nimenomaan matematiikassa. Ja nyt sitten Suomessa, että nämä on sellaisia kysymyksiä, että miten meillähän ilmapiiri on ollut aika niin kuin täynnä epävarmuutta ja semmoista epäluottamusta tähän yhteiskunnan tilanteeseen. Eli tavallaan se mun yhteenvetoni tästä on se, että lapset ovat osallisia yhteiskunnan kokonaisuudessa, eivät ainoastaan niin kuin omissa lähiympäristöissänsä. Mut miten paljon mun aikaa mulla on vielä? No, sä aloitit muutaman minuutin myöhässä, että mulla on 5 minuuttia. Okay, no sit mulla on 20 minuuttia vielä tässä niin kuin materiaalia. Mut panna, eli sitten tämä toimiva lapsi ja perhehanke. Kuinka moni teistä tuntee tätä, tietää mistä on kysymys? Okei, eli siinä pyritään tätä ylisukupolvisuutta ehkäisemään. Ja se on siirtynyt nyt niin kuin tavallaan psykiatrisista ongelmista myös muihin ongelmiin. Ja me ollaan kehitetty tämmöinen työmenetelmäperhe, jota voidaan sitten eri tilanteissa soveltaa. Ja tämä kaksiportainen menetelmä on se, mitä me ollaan nyt vedetty meidän kuntatyössä. Eli palvelujen kehittäminen on ollut meidän yksi teema myös, koska me törmättiin hyvin nopeasti tietysti, kun työskennellään näiden perheiden kanssa, niin tähän tilanteeseen. Että on paljon palveluja, mutta nämä perheet ei saavuta ja tavoita ja ne palvelut ei niin kuin synkronoi yhteen. Ja niinpä me aloitettiin kuntatyö, jossa lähdettiin siis samalla niin kuin korjaamaan tätä palvelutilannetta. Ja nyt on sitten tuo Raahen kuntayhtymä ja Pohjois-Pohjanmaan maakunta on ollut sitten se meidän semmoinen aktiivisimman työn kohteena, jossa mukana on niin kuin kaikki palvelut, myös päivähoito ja koulu. Ja tässä on näitä tuloksia, meiltä lastensuojelun toimintalukuja. Eli tämä ensimmäinen on 2012, 13, 14 ja sitten lokakuuhun asti tänä vuonna. Ja niin kuin näette, niin siinä on aikamoisia laskuja, 50%. Tämähän on, en laskenut sitä prosenttia, mutta joka tapauksessa niin aikamoiset tulokset on tullut tästä työstä. Ja nyt mulla on sitten hirveän monta kalvoa siitä, mitä me ollaan tehty. 3 minuuttia. Joo, mutta tässä on näitä, mä hyppään näitä yli. Tässä on niinku ajatuksena yhtenä on tää niinku taustalla tietysti, että lapsi kehittyy vuorovaikutuksessa ympäristössä kanssa. Ei pelkästään kotona, mutta myös päivähoidossa ja koulussa. Ja sitä varten meillä on päivähoito ja koulu mukana. Ja sitten, että aikuisten ongelmat horjuttaa tätä vuorovaikutusta. Eli piirtyy tämmöinen profiili, jossa on hyvin meneviä asioita ja sitten ongelma-asioita. Ja jos me lähdetään riskilähtöisellä tuella ja varhaisella puuttumisella liikkeelle, niin me identifioidaan nämä ongelmat. Ja mahdollisimman varhaan, mahdollisimman pienet. Ja nyt jos ajattelette, että näette perheen tai lapsen niin kuin tällä silmällä, niin ymmärtää, että on vaikeaa ottaa niitä asioita puheeksi. Ja siihen on kehitetty sitten omat menetelmät. Mutta jos me lähdetään niin kuin pärjäävyyden näkökulmasta, niin se tilanne näyttää toiselta. Eli pärjäävyys on tarkoittaa, että on suotuisa kehitys, vaikka olisi kehitystä vaarantavia ongelmia. Ja että se on prosessi. Se ei ole kenenkään ominaisuus, vaan se syntyy samoin kuin suotuisakin, tai siis kehitys ylipäätänsä yhteistyössä, tai siis vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa. Ja niinpä sitten tässä meidän lapset puheeksi -menetelmässä me identifioidaan tämä. Ja nämä on vahvuuksia, eli ne on niitä, jotka kertoo pärjäävyydestä. Ja nämä on haavoittuvuuksia, jotka kertoo, että siellä on asiat, joissa on ongelmia.
Ja sitten siinä lapset puheeksi -työssä tunnistetaan nämä ja sitten mietitään yhdessä perheen kanssa ja päivähoitaja ja vanhemmat, että miten näitä lisää ja miten, mitä tehdään näissä. Ja esimerkiksi jos puhutaan päivähoidosta, niin siinä on vanhempia päivähoitaja, on molemmat kasvattajia, molemmilla on vastuu lapsista, molemmilla on oma mandaatti, oma tontti, jolla ne toimii, niin nämä samat asiat pohditaan, miten perheessä, entä miten päivähoidossa. Ja miten päivähoidossa tehdään, lisätään vahvuuksia, haavoittuvuuksia, eli siinä ollaan rinnakkain. Jos tarvitaan apua ulkopuolelta, niin rakennetaan toimiva verkosto sitten lapsen ja perheen ympärille. Ja meillä tähän työhön tehdään ne kunnat, jotka lähtee tähän mukaan, tekee päätöksen valtuustossa, että tähän lähdetään, siihen sitoudutaan ja siihen tulee mukaan kaikki tahot. Ja hirveän tärkeää on, että siinä on koti, päivähoito, koulu yhteistyössä. Ja sitten päästiin näihin lukuihin. Tätä lapset puheeksi -menetelmää käytetään myös ulkomailla. Mutta sitten lopuksi tämä, että siis tämmöisellä ihan perustason työllä, jossa siis vanhemmat otetaan aktiivisiksi toimijoiksi eikä toiminnan kohteeksi. Tehdään yhteistyötä ja otetaan siihen yhteistyöhön tietysti koulu mukaan myös, se on ollut tärkeä ja vähän problemaattinen päivähoito ja sitten kaikki nämä erilaiset palvelut, jotka tukee sekä päivähoitoa, koulua että kotia. Kiitoksia paljon.